Upea puolustus, Siipi Huumerta, Lempon Liberosta.
ja ylhäällinen jatkaa seuraavaksi 10-3. Tässä syötti ja hieno tuuletus lentonaiselle. Oletteko vielä hengissä? Kaksi.
Vilppula kaventaa 9-16.
1, Vilja Salonen. Thank you.
Thank you.
Sofia. Toi osuu. Se on yleensä sun lopää. Thank you.
6-7.
Lempomolle, joka on pitkä ralli. Passari Liisa Lahtinen, syöttövuoro Lempomolle. 8-6. Vippula kavettaa, 90. Thank you.
kädessä saatana ja huikeena tehoittajien mukaan. 15-10. Lepo vaihtaa kentältä pois Sonja Vuorinen. Ja kentälle Kira Forsman. Ja äsken vaihto takaisin Sonja Vuorinen ja Kira Forsman. Leppäällä kättä yhteen.
Kiitos. Ja kello 16 miesten ottelua katsomaan.